Me ollaan tässä sen takia, että tästä kaikki alkoi. Eli Urho Kekkosen muinaisen Viron visiitin jälkeen alkoi laivayhteys 60-luvulla Tallinnaan ja alkoi suomalainen viinaturismi. Ja se varmaan muuttui ostosturismiksi, jatkui toisenlaisena viinaturismina. Ja se mitä mä oon tehnyt on se, että mä oon yrittänyt saattaa ihmisiä vähän muuallekin kuin vanhan kaupunkiin ja sataman viinakauppoihin. Eli matkustamaan raitiovaunulla, paikallisjunalla, trollibusseilla, busseilla, katsomaan jotain muutakin kuin jotain keskiajan arkkitehtuuria. Eli jos on kiinnostunut ihmisistä, niin kuin kaikkien ihmisten pitäisi olla, niin ei se tallinalainen ihminen löydy vanhasta kaupungista. Se löytyy esimerkiksi baarista raitiovaunun päätepysäkillä. Ja sinne uskaltaa ihan hyvin mennä. Koettu on. Joitain omituisia asioita toki voi tapahtua. Minusta kerran, kun mä seurasin venäläistä porukkaa, joka söi kuivattua särkeä vodkapaukkujensa kanssa, ja minäkin nostin sitten kuivatun särjen oluen kanssa ja yritin sitä syödä, mutta ei se oikein tahtonut onnistua, koska se oli niin kovaa ja mä sain vain sormet verille, mutta tuli sitäkin kokeiltua.